tulevaisuuden kaupunkia pitää suunnitella vähän pidemmällä perspektiivillä. Se olisi, kun joudutaan palaamaan tähän hevoskyyteihin. Ihana. Kolumbuksen ovia pitää korottaa. Selkeästi. Ei ihan sieltä takaa pitää. Suuremmalla on näin rauha tälleen päin. Sitä kannattaa vähän säilöä sitä paskaa ennen kuin laittaa. Jos se suorintaan pistää kukkarukkuun, niin se saattaa olla niin väkevää, että se polttaa ne juuri. Mulla on mittaamassa tätä kaupungin soveltuvuutta hevosliikennäksiä pitkälti tällä.
missä viihtyy ja missä ei. Sillä koskee. Voit sä nimittää, jos haluat. Varovaisesti. Noin. Että miten se hevonen mahtuu mihinkin pyörään. Miksi te pitää hevosten mittojen mukaan niitä tehdä? Joidaan päivänä voi olla, että autossa mahtuu bensiin. Tai hevosilla kulkemaan. Oi, ostaa se päivä. Hyvä suunnitella vähän etukäteen. Oi, tuli hyvä. Ihan paikkoja. Kiitoksia. Kiitos. Hyvä.